Moi, me on Tiesen Teemu. Ollaan lähdössä tällä Teslan Model Y:llä vähän pidemmälle roadtripille ja tällä videolla ajattelin vähän esitellä, että miten itse pakkaan tämän auton. Sähän tilaa aivan valtavasti ja ehkä löytyy muutama semmoinen kikka, mitä ei välttämättä muut kokeneematkaan ole vielä oivalta. Lähdetään katsoa, mitä kaikkea autossa on kyyvissä. Aloitetaan täältä etukontista, eli sähköautossahan kun ei ole polttomoottoria tukkimassa etutilaa, niin tänne saadaan aika hyvin tavaratilaa sitten lisättyä. Ja Teslassa, kun tätä konttia ei pysty sulkemaan sähköisesti, niin mun mielestä sitä ei ole tarkoitettukaan semmoiseen niin kuin ihan jatkuvaan ostoskassien ja muiden roudaamiseen. Mutta tämmöisen tavaran, mihin tarvitsee olla pääsy ilman, että purkaa takakontista kaikkia matkatavaroita, niin tähän se toimii erittäin hyvin. Ja tämähän on aika iso kontti, eli minulla täällä nyt esimerkiksi on Type 2 latauskaapeli. Tämä on sen takia täällä hyvä, että ei tarvii liata mitään vaatteita ja muita, jos tarvii se tuolta ottaa latausta varten. No sitten joissakin maissa pitää olla autossa mukana sähkölamppu, niin se on tuolla. Täältä löytyy myöskin kaikille matkustajille huomioliivit. On myöskin vaatimus jossakin Euroopan maissa. Ja sitten täällä on sisustan ja ikkunoiden puhdistuspyyhkeitä. No sitten kun avataan tämä laukku, niin täältä sitten löytyy meillä pikkusen eväitä. Eli täällä on tiskausvehkeet, jonkun verran pussiruokia, purkkiruokia, löytyy keitin ja kattilat, vessapaperia, muuta tämmöistä olennaista, mitä nyt retkellä tarvitsee, että pystytään sitten tarvittaessa tekemään ruokaa itsekin siellä tien päällä, ettei tarvi aina välttämättä löytyä heti suoraan jotakin nakkikioskia tai muuta ravintolaa, mistä käydä syömässä. Eli siellä on vähän niin kuin keittiöosasto ja sekin on tosiaan tarkoituksella täällä, että siihen päästään käsiksi ilman, että tarvii takakonttia purkaa. Niin jos esimerkiksi lataamaan pysähytään ja porukalla on nälkä, niin täältä voidaan helposti napata sitten syötävää ja tehdä sitä. No, tämä kontti on sen verran syvä, että tämä laukkuhan ei vie kokonaan tätä konttia, vaan sitten täältä laukun alta vielä löytyy pissapojan nestettä, tämmöinen vähän niin kuin hätävarapurkki ja löytyy tämmöinen kuminen suppilo. Ensimmäinen ehkä semmoinen pro-tippi on suhteellisen vaikea tuonne Model Y:n pissapojan neste säiliö saada kaadettua ainakaan minulla ilman, että menee ohi, mutta tällä helpottuu jonkun verran. Tuosta itse vielä on tarkoitus vähän lyhentää tuota, niin saa isomman reijän tuonne pohjaan, pystyy vähän nopeammin kaatamaan. Sitten täällä on varoituskolmio ja ensiapulaukku, pari kappaletta retkijakkaroita, jos haluaa jossain retkeytyessään tai ladatessaan vaikka nautiskella maisemista istuen, niin sekin onnistuu. Sitten löytyy Tesla oma matkalaturi ja sitten autossahan ei ole varaa pyörää, niin täältä löytyy sitten myöskin renkaan paikkausaine, millä voidaan ehkä jossain hätätilanteessa niin jäädään johonkin sopivaan korpeen rikkinäisen renkaan kanssa, niin tuolla sitten mahdollisesti saadaan tilanne vielä pelastettua. No sitten etumatkustamon osalta on tehty pieniä muutoksia kautta parannuksia. Ensinnäkin on tarkoitus parina yönä yöpyä kahden hengen täällä autossa, niin täältä löytyy tuulilasiin peitteet ja sitten etusivulaseihin peitteet. Sitten seksyknobin on tänne hankkinut, millä saadaan tarvittaessa akun lämmitystä käyntiin ja monta muuta hyödyllistä toimintoa. Ja kun sitten on tuo seksyknobi, niin on myös tuo Commanderi ja sen jälkeen niin on voitu tuohon saada tuo kännykkämittaristoksi, mikä on muutenkin erittäin hyvä. Eli nyt ei tarvi enää kurotella tuolta, jos tulee just esimerkiksi WhatsApp-viesti, niin sen voi tuosta vilkaista, että mitä sinne tulikaan. Ja ei tarvitse ruveta kännykkää kaivelemaan sen takia. Tykkään erityisen paljon tuosta. No muita semmoisia, mitä ehdottomasti suosittelen, niin siellä yhdessä videossa mainitsinkin, että tässä on etupenkkiä alapuolelta täysin avoin tämä auto, mikä ei niin kuin turvallisuuden kannaltakaan ole mitenkään erityisen hyvä asia. Ja meillä nyt on sitten sinne ilmanvaihtokanaviin hankittu ritilät sekä sitten kummankin etupenkin alla on vielä tämmöiset suhteellisen isot ja tilaavat vetolaatikot, mihin saa juotavia ja muita tämmöisiä tavaroita, mitä nyt tässä pitkä ajomatko aikana tarvitsee. No sitten tälleen helteellä varsinkin ajaessa, niin itse en ollenkaan tykännyt tosiaan tuosta lasikatosta ja senpä takia minulla on tänne hankittu
hankittu tuota verhoilu, joka peittää koko tämän lasikaton. Huomaa, että se on nyttenkin aika lämmin, eli se jonkun verran kyllä estää tuota ohjaamon ylikuumenemista sitten tuo auringon paahtamisen takia. Itse tykkään, että on hyvä sijoitus, ei maksanut monta kymppiä tuo, joskin tämä nyt on kiinalainen versio, mikä sitten ei ole ihan täydellisesti istuva, eli on reunoista vajaa sentin liian pieni. Takapenkillä oikeastaan ainoa selkeä päivitys on nämä selkänojiin hankitut tabletin, kännykän, Nintendojakin ne näissä pitää, niin telineet, mitkä kyllä on vapauttanut aika paljon sitä, että lapset viihtyy täällä takapenkillä paljon paremmin, kun saavat jotain katsottavaa tuohon nenään eteen, niin ei tarvitse sen ihmeempiä virityksiä tehdä. No niin, lähdetäänpä sitten pakkaamaan tätä takakonttia. Ensimmäisenä heitän tuonne 4 kappaletta nostotalloja. On ihan hyvä olla reissussa mukana, sattuu joku haveri tulemaan, pitää johonkin pienelle pajalle mennä, niin ei ihan joka paikasta löydy noita, niin uskaltaa sitten nostaa auton turvallisesti ylös. No sitten tämä takakontin verhosysteemi. Totesin, että nyt tämän reissun ajaksi varmaankin käännetään tuonne alas tuolla tavalla. Tänne on muuten hankkinut nostonarun lisää, että saatan etuosan auki. Tuolta voisin näyttää, eli tuolla me ollaan ensinnäkin niin ilmapatja ja 2 kappaletta makuupusseja. Ja ne on vedetty tuommoiseen vakuumisäkkiin, mikä sitten helpottaa sitä, että ne sopii tuonne matalaan tilaan paljon paremmin. Joku varmasti kerkesi jo ihmetellä, että mitä järkeä on vakuumipakata kamaa autoon kotona, kun ei niitä saa tulla tien päällä kuitenkaan vakuumoitua, niin itse asiassa kylläpä saa. Mulla on tämä ilmapatjan pumppu, joka tietysti toisesta päästä puhaltaa ilmapatjan täyteen, niin toisesta päästä se sen verran kuitenkin imee, että saadaan tuommoinen vakuumipakkaussäkki näppärästi sillä kasaa. Eli tuossa meillä nyt on kummankin nukkujan omat tyynyt mukana, niin katsotaan, miten pieneen tilanne menee, kun niistä napataan ilma pois. Noin. Ei siinä mene kuin vajaa minuuttia. Nyt on aika paljon näppärämmin nuo tyynyt sitten säilyttävissä tuonne välipohja alle. Ei vie takakontista hirveästi tilaa. Ja tämä ilmapatjan pumppu minulla on yleensä ollut täällä oikeanpuoleisessa taskussa, missä sitten vähän tuommoista random tavaraa, mitä sieltä helposti saa. No sitten lähdetään pakkaamaan varsinaisia matkatavaroita. Ja takakonttihan tälleen katsottunakin suhteellisen tilava, mutta vielä tilavampi siitä tulee, kun aukassa esimerkiksi täältä tämän väliluukun, jonka alta sitten löytyy hyvinkin syvä tavaratila. Ja täällä minulla nyt on sitten vetokoukku tallessa. En varmaan tälle reissulle edes tarvitsisi, mutta se nyt siellä sopii olemaan, niin olkoon. Jos sattuu vaikka ostamaan jonkun peräkärri Saksasta, niin mistäs näistä tietää? Ja tämmöinen suhteellisen iso jääkiekkokassillinen matkatavaraa, niin menee tuonne sitten aika lailla heittämällä takakontin pohja alle ja vetokoukku tuohon viereen ja kansi kiinni. Ja nyt on jo aika paljon tavaraa kontissa ja edelleenkään sitä ei juurikaan päälle päin näe. No sitten jatketaan. Seuraavana meillä on menossa sisään säkillinen kenkiä. Eli täällä nyt on varmaan kaiken näköistä lipikasta ja muuta rantakenkää. Ja sitten ihan varsinaisia tennareita. Ja ne sujahtaa näppärästi tuonne sivutaskuun. Edelleenkään kontissa ei vielä varsinaisesti näy edes mitään matkatavaroita. No sit meillä on uintikamat omassa kassissaan, jotta ne olisi sitten helppo sieltä myöskin ottaa uimaan mennessä käyttöön. Ja sitten tuohon samaan reunaan on tulossa jääkaappi. Eli on ihan tämmöinen kompressorijääkaappi nyt tällä kertaa käytössä. Yleensä on ollut Peltier-elementtikaappeja, mutta tämmöinen nyt sattuu olemaan lainattavissa, niin otetaan se ihmeessä mukaan. Ja tässä on oikeastaan se syy, minkä takia tätä verhoa ei työnnetä taakse asti, eli tämän pitää päästä tietysti ilman kiertämään täällä jääkaapista, niin ei voi laittaa ihan taakse asti. Mutta siinä on aika iso tila, mihin sopii kyllä aika hyvin ruokia, ja tosiaan kun on kompressorijääkaappi, niin tämä pysyy sitten luotettavasti kylmänäkin.
No tuohon etureunalle minulla oli laitettuna ihan vaan noita sateenvarjoja, jos tarvii, niin ne löytyy sieltä sitten helposti. Ja sitten olisi vielä aika iso tila tuossa takakontissa käytettävissä. Et sitten tuo lopputila oikeastaan täytetään vaan matkatavaroilla. Itse tykkään, että matkatavarat on tämmöisissä pehmeissä kasseissa, mistä ne on sitten helppo tänne pikkusen aina survasta, että ei vie tarpeetonta tilaa ne semmoiset puoliksi täytetyt kovat matkalaukut. Siihen vielä viimeiset ja siinäpä se oikeastaan olisi pakattuna. Tosiaan hämmentävän paljon tilaa tässä Model Y:ssä. Sopii tämmöiselle pitkälle reissulle isommallekin porukalle. Eikä tarvi missään tuolla jalkatiloissa ja muualla kuljetella irtokasseja, että kaikki mahtuu takakonttiin ja vielä vähän tuliaisiakin tuohon mahtuisi. Tuolta reissusta olisi tarkoitus vähän taas Instagramiin postailla tarinaan sitä mukaan kun edetään, että jos kiinnostaa seurailla vaikka ihan reaaliajassa missä mennään, niin laita minun Instagramiin seurantaa. Ja lisäksi toki sitten jälkikäteen on tarkoitus jonkunlaista YouTube-video koostetta tehdä reissusta. Että jos sellainen kiinnostaa, niin laita ihmeessä kanava tilaukseen. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään taas jollain toisella videolla. Moi!